jokaisella sydämellä on sama kaipu olla jotakin vasten. Selvitä kun tuulee niin, et talot taipuu yli yöpakkasten. No siis aivan älyttömän paljon. On ollut hirveitä pettymyksiä noin kaksi siirtoa, mutta nyt ei enää siirrellä. Nyt mennään ja täysiin. Tähän vielä jatkoksi semmoinen pieni pilven hopeareunus, että nyt me kerättiin tehdä toi kokoelmalevy tällä kiertueporukalla, eli Triosis Plussan kanssa noin vanhoja biisejä uusina versioina, niin nyt se sopii tähän tosi hienosti. Se olisi tietenkin hienoa, mutta ehkä ei nyt kuitenkaan jätetä ihan ammattilaisille luettavaksi. Mun ääntä siltä saattaa kuulua, en kerro vielä tarkemmin. Ehkä Klasu lukee sitten meidän joulusadut joskus myöhemmin. Setti on tosiaan vielä vähän niin kuin auki, että pitää katsoa sitten, kunhan vähän saadaan runkoa kasaan, että mitä sinne niin kuin noista tavallaan vanhemmista versioista otetaan. Ja tietysti Majakka-albumilta otetaan jotain helmiä messiä. Katsotaan, mahtuuko. Riippuu varmasti ihmisestä, mutta mun kohdalla ainakin on käynyt niin, että mä olen siihen tottunut sillä lailla, että se ei niin kuin missään tapauksessa ole niin kuin hidaste, vaan että se kääntyy tavallaan energiaksi, että se on niin kuin positiivinen juttu, että vähän jännittää. Tankeros, tankeros, laava. Onhan sitä tullut laulettua julkisestikin jotain Vain elämässä Happy Kasmirin kanssa ja tolleen, mutta kyllä mä mieluiten suomeksi laulan. Vähän meinaa mennä kielisolmuun ton Lontoon kanssa. No siinä ollaan painettu 3 viikkoa 15 konserttia, niin mitäpä lottoa.